niin. Tervetuloa seuraamaan RVS:n ja Matikkakeisarin pikkujoulujunaa. Kyllä, nyt lähdetään Raisioon, Turkuhallille ja Turun satamaan. Kolme kohdetta. Kyllä, welcome to RVS and Matikkakeisar's Small Christmas Train. Tästä se alkaa. Glögit on vedetty Logomossa. Ja siellä meitä odottaa sinivaunu ja tekari, eli toisin sanoen Hakanpää Express. On vaan muuten nätti tää valo tähän aikaan päivästä. Hakanpää on pyyhkinyt kuurat pois vaunun kyljestä. Miltäs maistuu matka Raisioon? Tää on ihan hemmetin kiva. Ollaan tässä just kohta ohitetaan toi kantasataman paihdepissiin tässä Turku tavarassa. Ja eka mennään Raisioon ja sit otetaan vähän juotavaa ja sit mennään kohta käymään Turkuhallin seisakkeella ja mitä kaikkea. Että hieno reissu tulossa, meillä on GoPro tuo veturissa, saadaan sieltäkin vähän videoa. Ja kahden hengen porukalla plus henkilökunta. Niin, saa vapaasti valita istumapaikan, ei ole sen puolesta tiukkaa. Hei, pystytkö kertomaan tästä, jos mä otan näin päin, niin kerro sä tästä vaunusta enemmän, koska mä en tästä niin paljon osaa kertoa. No siis tää on tämmönen vanha, siis ykkösluokan vaunu, eli tää, se on muutettu niistä, mikä sarja se nyt mahtuu ollakaan, mä en muista tarkkaan, mutta siis tästä on tehty niinku semmonen pikajunien bisnesluokka, mikä oli käytössä vielä joskus 2004. Tai 5 ehkä. Joo. Että ja viimeisenähän nämä oli sit sen jälkeen, kun nämä ykkösluokan niinku statukselta tippu pois, niin nämähän oli sitten taajamajonissa käytössä. Niin, tai siis noissa intersityissä oli niitä Joo. Oli tämä EIPT, sitten oli ravintolavaunu RKT ja sitten oli IC-vaunuja. Eli niitä oli vielä silloin 2015. Joo, 2015 oli jo. Joo, silloin ne taisi loppua. Ja silloin viimeiset nämä oli käytössä Joensuun Pieksämäki välin taajamennissa sitten, olikohan jossain muualla. Niin, Jyväskylän Vaasa, joo, Jyväskylän Vaasa. Niissä oli kans, joo. Niissä oli jo. Osasta ajamajuni ihan ei sit ollut tästä. Joo, niistä Vaasajunista mä en ole ihan satavarma, mutta ainakin toi Pieksämäki Joensuun, niin se oli ainakin satavarmasti. Kyllä. Joo, eli silloin nää oli niin, että oli kaksi EIPtä, tai EIN-nää jompaa kumpaa, ja sitten oli yksi EIPT. Niin, eli se oli niinku kolme vaunua. Niin, tää toimi niinku lemmikkivaununa oikeastaan. Mm. Ja tietenkin siinä vaiheessa totta kai kakkosluokkana. Niin, eli silloin nämä on ollut ihan normihinnottelun piirissä nämä tämmöiset hytitkin. Tämä nämä on aika kivoja. Tämä voi wifi toimia, mutta me ei tarvita onneksi. Niin, joo, me ei nyt tarvita wifi, eikä täällä valaistuskaan varmaan toimi. Että mennään tämmöisellä aika pelkistettyllä meiningillä. Mutta tämä on tosi jees. Sitten kun tästä alkaa ilta hämärtyä, niin ai että, tämä on kyllä kiva. Kyllä, juurikin näin. Tämä on Turkuhallin tilaus, nämä on ensimmäistä kertaa since 2014. 2014. Jep. Silloin oli viimeinen jokerijuna, mikä kuljetti jokerien faneja Helsingistä Turkuhallille silloin. Sitä maakarin työssään. Here we see the Constmaker at work. Mä kuvaan tämän romuvarastoa, mikä täällä on. Joo, se on puhelinkoppi, josta on tehty romuvarasto. It's a telephone cop. Siellä on VR-vankalouko puisessa laatikossa. Näköjään, joo. Ai niin, onks tää muuten näin? Eiku tossa on puhelinkoppi ja sitten tämähän on joku, mikä tää on? Onks tää matkatavaroksa? Tupakointikoppi. Eiku tupakointikoppi. Olisiko? Joo. This is a smoking room. Mä teen niille sun englanninkielisille tai ulkomaalaisillekin selvää. Joo, joo, hyvä. No niin, aletaankin tulemaan sitten jo Raisioon. Raision tehtaille. Näin Raision asemalle tullaan. Thank you.
Siellä on meidän veturi eli TKA7. Ratakuorma-auto. Niin, paluumatka Raisiosta on alkanut. Luntakin satelee. Silloin Raision tehtaat, mistä saatte margariininne ja mitä muuta siellä on. Kyllä. Eli jos margariinia haluatte, niin soitto sinne vaan, niin sieltä tulee. Just näin. Nyt alkaa ilta pimenemään. Joo. Tunnelma tiivistyy. Niin, sit on jo ihan kunnon pimeä. Niin, eli nyt on lähtö Raisiosta ja mennään Turun asemalle kääntymään, jonka jälkeen painetaan vaunu Turun satamaan. Kyllä. Raision tehtaat. Jaha, taidetaan mennä tämän värejä tässä vaihteella. Juu. Nätti hämärävalaistus Raisiosta lähdettiin kohti Turkua ja Turun satamaa. Ja huom, Turkuhallia. Niin, Turkuhallilla käydään välissä. Se on tärkein välissä. Siellä ei ole käynyt juna nytte. Noin 9,5 vuoteen. Joo, tammikuussa 2014 oli Jokereiden fanijuna Helsingistä. Eli 2 kuukauden päästä tulisi 10 vuotta siihen, kun siellä on viimeksi ollut juna. Aikamoista, eli saatiin Pernon telakalta lupa ajaa sitä yksityisraidetta siitä joku 100 metriä, tai ei tarvitse olla sitäkään. Niin. Siellä ei tuli asti. Niin, eli Pernon telakalle ei saa ajaa, mutta saatiin lupa käydä sinne seisakkeella. Se on heti siinä erkanemisvaihteen jälkeen. Hieno olla EIPT:n business-luokassa. Juu. Hämärä tulee ihan sikanopeen. Sitten kun on tuossa seisakkeella, niin on varmaan jo pimeätä. Juu, jos olisi pilvinen päivä tai ihan niinku semmoinen harmaa niin, ollut, niin jos nyt olisi jo pimeätä. Niin. Sinne jäi Raisio. Saavutaan Turkuhallille eli Gatorade Centerille, jonka laituri oli tuossa hetki sitten, eli me mennään vaihteen kautta ja painetaan juna sinne. Eli Turkuhallin seisake on rakennettu semmoisten tilausjunan käyttöön aikoinaan. Tuossa kyllettiin Raisiojunan ristikkosilta. Terästristikkoiden ratasilta.
sitä mennessä. No niin, saavuttiin Turku hallille. Eli tässä on käynyt viimeksi 2014 Jokerien tilausjuna Helsingistä, eli harvinaista liikennettä. Näin saavutaan takaisin kohti Turkua. Turkutavarassa ollaan ja kuu loistaa taivaalla. Täällä vaunussa on ihan yhtä kylmä kuin tuolla ulkonakin. Koulukadun rautatiesilta. Sitten mennään jollekin raiteelle, josta painetaan satamaan. Näin matkataan kohti satamaa Koulukadun alikulmulla. Ollaan aika saatu ruuhka tänne tasoristeykselle.
Kohta tullaan Linnankadun tasoristeykselle. Tässä se on Linnankadun tasoristeys. Sitten ollaankin jo satamassa. Nyt ei mennä laivaan, mutta satamassa on silti ihan hauska käydä. Next stop, Turku Harbor. Åbohamn. Nyt ollaan satamassa. Lunta satelee. Tervetuloa Turun satamaan. Welcome to Turku Harbor. Kiitos samoin. RVS. Kunstmaker. Tässä on meidän hieno tilausjuna Turun satamassa. Kauheasti ei ole aikaa tässä pöpöille, kun kohta tulee toi IC922 Tampereelta. Siellä on Turun linna taustalla. No niin, näin se loppui tämäkin matka. Ollaan saavuttu takas Turun Logomon laiturille, eli raiteelle 17. Sitten lähdetään vähän parin tunnin päästä illalliselle ja pikkujoulut jatkuu.
No niin, siitä tekari menee vielä vaihtaa päätä ja sitten vie vaunun tonne seisontoraiteelle.